ihanaa, se on tyrnin marja, kun pääsee tänään alttarille ja naimisiin, mutta ei ole minulla sulhasena ihana mies Tommi Korpela, vaan tällä kertaa se harjakas se timppa, kaveritti kesken Timo Ninnan Nunna. Vaikka meikäläisellä kyllä on jo yksi vaimo, mutta kai toisenkin voi ottaa, kun rupesi justiinsa mormoniksi Ninnan Nonna. Ja tota niin, Kerttu joudui viemään tonne Tikkurilan maalitehtaalle, kun ne tekee kuulemma analyysejä vanhoista laudoista. Ja ei oo kyllä niin kummoset noi sunkaan munkit, Tyrni. Voi kuule, minun munkit, ne on palli vähän parhaat, niistä saa suut makijaks. Värjele mikä pari. Oi että, pastori Luttinen pääsi paikalle meidät vihkimään. Siinä on mies minun makuuni. Jääs! Vois Luttinen tulla joskus vaikka työpaikan pastoriksi meidänkin firmaan. Niin, mä en tiedä kuule pikku timppa, uskallanko mä tulla, kun sä oot niin törki surkee töihin ottei. Nyt mulla on pikku lapsus meinas tulla, kun mä sakastin puolella horasin länsämään syljen, mutta nyt mä nielin kaiken, kun oli semmoista ehtoollisviiniä, semmoista roskapunkkua, että viimeinen tuttu oikein kulkaa viikunaa ja vatua oli siinä joukossa. Jaa, Sluttinen lähettää ryppää firman piikkiin, niin paljon ettei tarvi koksentaa omalla kustannuksella. Minä tarjoan torkut!